Morjesta, morjesta. Katsotaanko tähän väliin, niin tuommoinen maaliskuun puolen väli yksi pilikkireissu, mukava plussa keli oli ja mukava nirinari keli oli tuommoisella tummassa vesistössä olin ja ihan hyvin hyvästi saan kaloja ja ne löytyi semmoisilta vähän niin kuin semmoista laikkupaikkoja, mutta mä kyllä selitin siinä videolla. En mitään hienouksia kuvailu, kun tällä videolla oli vähän vaikea päivä niin sanotusti. Ja jos etit arvonnan voittajia, niin se löytyy tuolta aikaisemmalta videolta. Vaikka toisin, mä niin kuin tein erillisen videon siitä, että ketkä voitti se Kelan arvonnan, niin käykää kahtoo. Minä pistän vaikka sen linkin tuohon ylös ja vilahtaa tuossa, niin panekkeen siitä ja käykää kahtoo, kuka voitti. Mutta ei varmaan hirveästi ennen pilikkivideoita tulee, että yksi mökkireissu, se oli kyllä huippureissu se mökkireissu, mutta siitä tullaan video. Mutta tämä reissu on tämmöinen reissu ja tietysti jotta järkevä oli tässä videossa, että ei rupea tässä vaiheessa kautta, niin rupeaa niinku vähän painamaan jotain pilikkikaasia, ei niinku ennen hirveästi loppujen lopuksi kiinnosti tuo pilikkiminen, että vähän kesähommia jo miettii tuossa, niin ei ennen niinku jaksa yrittääkään niin paljon. Mutta katsotaan jos muutama pilikkivideo suohan ja siitähän se sitten lähtee, mutta odottaa katsoa tämä reissu tuossa 15 minuuttia on aloittu videon pätkä ja pistähän kanava tilaksi, jos pilikkivideot kiinnostaa ja kohta rupeaa tulemaan kesävideoita ja ruvetaan yhdessä opettelemaan kesäjuttuja ja katsomaan mistä kallaa löytyy, luottaa juttuja ja tämmöisiä juttuja. Tai siinä odottaa katsoa tämä pilikkivideo ja sitten jatketaan, vielä pilikkivideolla jatketaan, mutta katsottu, minkä aikaa jatketaan. Jees, minäpä etukäteen jo kiitän videon katsomisesta ja ruvetaan tästä kahtelemaan suoraan isomman ahvenen nostoa. Nyt pitää sanoa pois, että jos on ahven tuo ensimmäinen, niin mikä tullut tuossa, niin aika jämyyn kokoinen on. Aika jämyyn kokoinen ahven. Se on kohtana. Lähtääkö tulemaan? Siinä on muitakin ahvenia. Pienempiä. Kääntyy. Ei tule. Nyt sotta tuluville. Siinä se olisi ekana tulossa. Tule. Siinä se on alla. Nyt noussa. Hyvää leipä on. Tulihan se sieltä. Siinä on lissitus. Kokeilla onkin muutama tuosta. Kato tuon sohan. Sitten tältä kastuu isompi. Puntaria mulla ei oo mukaan, että kato tavoin pittuus tosta. Se on 40. On tasan 40. Ei varmaan killonen oo, mutta kattelua väliin. Lasketaanpa tosta takas. Joo, tosiaan tämmönen vanha. En oo pilikkinyt tässä paljon tällä alueella. Nää on niinku ajellut siis tänä päivänä, niin minä olen ajellut tämän selään niin kaksi kertaa ympäri nuo mataalikat, että jos sattuisi löytymään tuommoinen vesikohta, mutta ei ole vesikohtia, että näihin pitää nyt tyytyä näihin, missä on vähemmän lunta, että tämmönen, nämä on niitä vanhoja vesikohtia, niin kuin, että jotka on joskus jäätynä sitten, näissä on vähän vähemmän lunta ja kuulta tuu valoa läpi, niin tosiaan tästä rämpsätti haave antoi äsken ja sitten se parvi kävi pyörähtämässä tuossa ja kohta se tuli uudestaan ja saan se isomman herkutelle tuosta ylös. Itse asiassa mulla olisi ollut puntari tuolla repussa, mutta en minä usko ihan, että se killainen oli.
Hyvä kala, hyvä kala. Nyt pitää ruveta tätä aluetta haravoimaan ja kahtelemaan. Näitä tummempia länttiä tästä kahtuttuna. Miten se liikkuu tuo kala, vaan liikkuuko se alle? Tuossa näkyy hyvästi, on täkyy tuossa 10 metrin päässä tuloilla. Niin. Katellaan. Vieläkö se tästä iloksi muuttuu, mutta yhden saa tuossa Ville Ahonen, mun mielestä kuvasin, kun minä istuin tuossa 150 rammona ehkä. Ruvetaan tästä kahtelemaan. Nyt tullaan niin iso parvi, ei voi olla ahveni. Ei voi olla ahveni, kun kaikki on järkkissä yli puolen kilon kalaa. En usko, että ahveni. Kymmenkunta. Veikkaan, että lahneja tässä äänet. Noin sääkkäät tälle on. Nyt on jämy. Ihan jämy ahve. Niinköhän ottaa. Tullaan nimittäin niin hittaasti, että nyt se innostuu. Ihan vähän karkkuu. Missähän välissä liian? Tuolla se välissä jossa. Minä luulen, että olisi vähän jämympi ollut. Näytti niin jämyltä. Ei se ole kuin tuommoinen kolme sotku. Vähän reippa. Näytti niin jämyltä. Tuossa ehkä soitte löytte alueen kyllä. Katkeepa, kun ahvenet syöksyy tuonne taas männän jo. Tuossa on täkyyparvi tuossa 12 metrin päässä, niin pari ahventa kävi syöksymässä tuohon parvuun. Tuolla on männän hirveätä kyytiä pohjoa pitkin. Älytöntä. Tuolla on mun pilkillekin joku ahve. Ei joku haaki. Onko haaki? Ei välttämättä oo haaki. Kaksi on aika pitkän näköinen. Olisiko kuhaa? Vähän kuhaamainen käytös. Vähän kuhaamainen käytös, sanoo Markus. Oliko kuhaamainen käytös? Hyvä kuha, eikö tuo 50. Pannaanpa tuommoinen hileet tällä kertaa TP. Tässä on ottaa kalapaikka. Sillä on varmaan toinenkin kuha ollut itse asiassa samassa nipussa. Näin jo vähän katoin, kun oli niin ihmenne. Lähti tulemaan, mut sitten teki semmosen tempun teki. Niin. Että nyt se saattaa mut olla kuhaa, ja niinhän se oli. Tehänpä silleen, kun näkyy ahvenia olevan tässä ja kaloja tässä alueella, niin otetaan. Ahkio pois kyyvistä. Jalkapeliin on vähän haravoja. Ei ole muuta tätä aiottelua. Jalankata vähän väittää alle. Hyvin on ahventa tuolla.
Sehän on yksi ihan hyvä kiaho. Tuolla näkyy ne. Ei mennä lähteä tulemaan. Vaakko ootte kartoppi jäällä. Ei oot mennä tulla. On hyvin avointi. Mikäältä nyt tulla? Toinenkin kävi kalas, mutta tuo tuli ei suunnasti. Nyt vähän niin kuin sellaista kalapakan makua on tässä hommassa. Vähän sellaista kalapakan makua. Minä tiedän, onko tämä mikään kalapaikka, mutta tässä on näitä laikkuja, on vähän lumisempi alue. Niin tässä niitä liikkuu. Joo, tässä on. Kyllä kalapaikka, että liikkuu ahventa, tosi hyvästi liikkuu ahven. Mutta eivät oo ihan sillä tuulella. Täky on ihan jääkanne alla. Ja pelkeävät, eivät lähde tulemaan. En tiedä mikä se nyt on, että ei. Keli ja kaikki on kohdalla, että pitäisi kyllä läpsytellä kiinni. Mutta nuo isommat, mitkä tullaan, niin ne kyllä, mutta se on pienen pöki. Sitten 2-3 sarman ahventa aika paljon, niin ei lähde tulee. Käyvät kääntyilmässä. Nyt soitan sua ehkä yhden ahven. Jännittää sua, onko? Ei lähde tulee. Tulee nyt. Ihan jännittää, löpikö kiinni. Aika pikkunen. Pidä sitten takaisin, kun oot niin pikkunen. Tämä se sottelu on viimeinen kala tästä paikasta. Hiljentynyt mitään sen verran hyvästi, että... pienen litvakko. Kyllä tämmösen päivän jälkeen kelepu. Siku tuonen kikkalaille. Minä tiedän, kannattaa kun tästä lähteä minikkiä, vaikka tässä ei näkään mitään. Tässä ihan selvästi kalaa paikka. Niin. Se soittaa aina silloin tälle jonkun kalaan tästä antaa. Kato kun lähti tulemaan. Hyvästi. Tullaan muuten vaahille. Tullaan muuten oikeasti vaahille. Siinä olisi vielä toinen. On niin tiukasti koukku kiinni. Täällä on hyviä ahvenia. Ei oo isoja, mutta se on hyviä ruokakaloja on täällä syvämmässä. Lähtikö se vielä tulemaan? Yksi oli parempi tulla lähtöä tulemaan. Meitä oli 3. Nyt se tullu. Katsotaan jäskö kiinni. Painavampi. Vielä painavampi oli se. Kussa eten stani. Ne vois vielä joku parvi nyt pölähtetään. Katsokapa se itse. Ensimmäinen tuli hybridijikille, mikä mulla on silloin tällä ollut käytössä.
Toinen tuli 5 senttisellä small fishillä. Kylläpä pelasti reissun tämä. Noin se kahdella kalalla pystyy se reissun muuttumaan huonosta. Tai semmoista keskivertoreissusta niin vielä hyväksi reissuus. Niin se on mä niin hyvin lutkuttelu tullut nuo ahvenet kyllä tullut. Niitä on kolme itse asiassa, mutta mä en tiedä minkä se yksi hävisi. Yksi oikein hävisi siitä. Sen verran katoin tuon pittuven tuohon. En tiedä parantaako se tuota mäen tulosta tuossa pilkkiliikassa yhtään. En tuu sille ahvenille pärjää sinne pilkkiliikassa tietenkään. Ja mukaan saa kortille noita. En muista mikä se oli. Se saattaa olla 3-6 pieni, että 3-7 oli tuo. Siellä oli 3-4 ja 3-6, että 3-4 ja 3-5. Ja nyt tällä reissulla sain 40 ja 3-7 parannusta. Jotain parannusta. Työn tältä sivulta tulee mun vaahille joku. En osaa vielä kokkoa. No kyllä se on samassa 300 rammanen ainakin. No just semmonen. Just semmonen. On niin tiukassa kyllä, että ei varmasti lähde irti. Tiedänkö tämä jäävikin näin tiukka? Ei joku tulla yhdellä koukulla, mutta... Tuom. Hybridi. Katsä hybridi. Siinä on vähän särkkiä tuppoot syövän nämä kalat. Niin hybridikki ei ole huono, kun pullemmin profiili on. Kannattaa, se pyrstö on lähtenyt sädeistä vaikka, niin kannattaa vähän liimailla. Itse asiassa kaverit, eiköhän me jouta pois. Ei oo mitä, ei oo mitä, ei oo mitä tarvittaa. Pistän nuo kalat tuohon jäälle ja katsotaan tuossa. Mitä siinä oli, minä pistän pussiin. Siinähän niitä kaloja on. Minä äppärisin tuon kuun 700 varmaan tuo äskeinen ahva, minkä sain tuosta. Ehkä 2 on semmoista 0,5 kiloa. 1,300 ja loput on vähän pienempi jo tuossa. Tuo 50 tuo kuhaa varmasti. Hyvät kalat. Minä vielä tuossa aatulla rupattelen lisää tästä reissusta. Minä rupan laittamaan nämä kamat, että kuvat ottomasti. Jonnin näköinen kansikuva tähän videoon. Vielä haluaa 1,300 kyyttiin tuosta. Ei oo kyllä ehkä 300, mutta haluaisi kyyttiin joka tapauksessa. Ennen kuin lähden, niin katsotaan mitä ne tuumaa pystypilikistä. No, onko siltä joku? Ainakin aika rajusti.
Pikkunen on tämä. Ei tee kattu. Kato ton säkkyykö nämä. Ei säkky tulla, mut pysty suoraan koko parvi. Mutta ne on vähän pieniä, niin ne ei ota kiinni. Kylläpä löin rajuusti. Rajuusti vielä tuonne yks ruokanen tuosta pystäri. Johan tuota maltais lähtee poikki. Sano. Mukavasti narissaa plussakeliin lumi oikein. Kuumahan tuli. Opittiinkö me tällä reissulla jotta? Oli vähän semmonen sekä reissu, että niinku kuvauksellisestikin, kun sitä kalloa ei tullut niinku sille pitkällä aikavälillä. 6-7, paljon se kello on? 2-8 tuntia oli jäällä. Ja tuoperän kaloja, ettei se joskus on helpommallekin tullut, mutta totta kai minä olen tyytyväinen noihin. Ja noin se voi kääntyä se reissu äkkiä, että muutaman paremman ahvenen siihen rynnittää tätä 3 kappaletta, niin se onkin hyvä reissu sitten. Ja no sen verran opittiin ehkä minun mielestä, että kannattaa käydä noita vanhoja paikkoja läpi, mitä on aamulla käynyt, jos on niin kuin lähellä. Ja niitä samoja reikiä varsinkin, että ei kairalle uusia reikiä. Että niissä on valloa niissä reijissä ja sitten sinä et kolistele, kun sinä vaan puutat uutta reikkää, niin varsinkin plussakelille tälleen, niin pystyy suoraan puuttamaan pilikin, ei tarvi kairailla eikä mitään. Pakkasillähän sitä jottu pikkusen aakumaan, mutta hyvä reissu. 40 ja 37 oli isommat ahvenet, että kuha oli joku 50 ja on siinä 3-4 kiloa varmaan sitä ahventa yhteys. 3 kiloa ehkä voisin kuvitella. Että se on aika perus hyvää saalistelta meidän vesiltä semmoinen 3 kiloa minun mielestä itsestään. Ainakin minun paikoilta. Että sitten 5 kiloa ja 7 kiloa on kovia pussia jo minun mielestä. Mutta joo, hybridiikillä muutama siihen loppuun ja en tannut muita jikiä näettekään. Mutta paljon kyselette aina minulta aina noita jikiä, että miten kannattaa tilata, mitä värejä, niin ei kannata kumminkaan niinku ihan luottoa aina siihen, että millä minä suon, vaan niinku menee verkkokauppaan, kahtoo luomuvärejä 3 kappaletta, ottaa vaikka 1 hillen ja 2 mattaa, kahtoo vähän, että mikä voisi näette vähän kuoreilta tai säreiltä tai muikulta ja silleen. Ja sitten ottaa vaikka 1 tai 2 vielä sitten, jotta ärsyväriä, joku ihan äklövihreä tai sitten pinkki tai oranssi tai tämmönen. Ja sitten voi olla joku tummakin jiki joskus hyvä, että niitä on joka tilanteessa, kyllä nyt ihan joka tilanteessa, mutta aika monen tilanteessa löytyy kyllä niitä väriä ja niitä mallia, että tänä talvena 7-senttisillä jikillä on suurimmassa osaksi suonut kyllä kaloja eniten, ehkä sanoisin semmoista. Ja kumminkin joku kysyi, että minkä paksuinen siima, niin 0,35 rootlessi fluoro on koko kelassa. Ja sitten on, jossa ongissa on 40 ja jossa 0,35 on tapsi sitten se pätkä siinä lopussa. Että noita kysellään, siimapaksuuksia kysellään aina mulla paljon, niin yritän muistaa sanoa. Hyvää reissu. Nyt kotiin siivoamaan kaloja. Se on morjesta.